nimi on Sanna Lähdeniemi ja mä olen ammattikorkeakoulusta valmistunut sosionomi nuorisotyönohjaaja. Mä tulin Punkalaitumen seurakuntaan nuorisotyönohjaajan virkaan vuonna 2005. Toimenkuva ja työ on muuttunut vuosien saatossa aika paljon. Perinteinen kerhotyö on vähän jäänyt vähemmälle, mutta silti partio- ja näytelmäkerho ja tämmöiset pyörii aktiivisesti ja innolla. Isoskoulutusta järjestetään rippikoulun käyneille nuorille ja tietysti se mainittu rippikoulutyö on tosi iso osa mun työaluettani. Sen lisäksi on hirveästi tullut yhteistyökuvioita eri toimijoiden kanssa, niin kunnan kuin 4H tai jonkun muun yhdistyksen kanssa. On erilaista päihdepäivää, tapahtumaa, pienryhmätoimintaa, kesätoimintaa, kesäkerhoja. Jos jonkinlaista, mitä oikeastaan päähän pälkähtää. Ja koulutyö on nyt noussut tosi paljon täyttämään työpäiviä. Eli asiantuntijana uskontotunneilla tai vähän pitämässä jotain tunnekasvatusta esimerkiksi. Mä teen myös oman työn puitteissa viestintätyötä. Eli viikossa niin 1 päivä. Mä yritän pyhittää viestintätöille, kirkollisten tekemiselle ja nettisivujen päivitykselle ynnä muulla. Ja oikeastaan tämä tämmöinen monialainen näkökulma tähän seurakuntatyöhön on se, mikä on se seurakuntatyön ydin. Jokainen tuo omat taidot, tiedot siihen yhteiseen hyvän eteen tehtävään työhön. Ja se voi olla laaja-alasta. Ei voi ajatella, että tämä on mun alue, että mä teen vaan lasten ja nuorten kanssa töitä, vaan että seurakuntalainen vauvasta vaariin on se, ketä varten tätä työtä tehdään. Ja jos mulla on joku taito, tieto, kyky, osaaminen, jolla mä voin tulla mukaan tekemään ja toteuttamaan, niin tietysti mä tuun ja teen. Ja itse asiassa tästä viestintätyöstä ja vähän näistä mun sometiedoista lähtien nousi ajatus tehdä esittelyvideo. Eli tervetuloa tutustumaan Punkalaitumen seurakunnan työntekijöihin ja eri työaloihin tällaisen pienen videon muodossa. Hei vaan! Minä olen Mäkisen Sari, seurakunnan kanttori. Kanttorin tehtävä on hyvin yksinkertainen. Kanttori soittaa ja laulaa. Eli vastaan seurakunnan koko musiikkityöstä vauvasta vaariin, häistä hautajaisiin, konsertit, jumalanpalvelukset, kaikki toimitukset. Teen tiedottamista, käyn kouluilla, kirjoitan tietokoneella, huollan näitä urkuja. Kaikkea mikä liittyy musiikkiin, se on kaikki minun työtehtävääni. No hei, olen Härmän Juha. Työvuosia Punkalaitumen seurakunnassa on takana 4. vuosisata, eli viime syksynä tuli 25 vuotta täyteen. Tehtävänimikkeeni on seurakuntamestari tai suntio, ehkä riippuen vähän siitä, mitä työnkuvaani kuuluvaa osaa tarkoitetaan. Suntiona toimin kirkossa, jumalanpalveluksissa ja muissa kirkollisissa toimituksissa. Kirkon valmistelutilaisuuksiin on oleellinen osa työnkuvaa. Näkyvin osa on ehkä kolehdinkeruu tai siunauksessa kulkuen ohjaaminen arkkua kannettaessa. Vieraille näkymätön työ on kuitenkin myös tärkeässä osassa toimenkuvaa. Se taitaakin tulla esiin vasta, jos se jää tekemättä. Tästä esimerkkinä vaikkapa alttarikukat tai virrenumerot taululla. Tärkeässä roolissa on tietenkin myös kaikkinainen tekniikka, äänentoistoineen ja muina laitteineen. Pitäähän vanhaa kulttuurihistoriallisesti arvokasta rakennusta ja esineistöä hoitaa niiden arvoa vastaavalla tavalla. Muissakin kiinteistöissä on toki huolehdittavaa. Talvisin lumella ja jäällä on ajoittain hyvinkin työllistävä vaikutus. Viime vuosina tietotekniikka on tullut merkittävästi mukaan työnkuvaan. Ovathan monet toiminnot ja järjestelmät siirtyneet sähköiseen muotoon. Kesällä hautausmaa on tärkeässä roolissa omassa työssäni. Yhdessä puutarhurin ja kesätyöntekijöiden kanssa huolehdimme hoitohaudoista,
ja yleisesti koko hautausmaa-alueen siistinä ja kunnossa pitämisestä. Toimenkuvani on varsin monipuolinen ja laaja-alainen. Samana päivänä saattaa olla aivan arkisia askareita kuin myös surevien omaisten kohtaamisia. Moro! Mä oon Punkalaitumen seurakunnan pastori Rahko Minna. Joku aika sitten sain kortin postilaatikkoon, joka oli osoitettu mun nimellä. Ihan vanha-aikainen kunnon kortti tänä digiaikana. Ja osoitteeksi siihen oli merkitty Pikkupappila. Ja kyllä näin. Voihan tätä eräänlaiseksi pikkupappilaksi sanoa tätä mun paikkaa. Paikkaa, jota mä asutan kahden tuolla näkyvän itselle tärkeän eläimen kanssa ja kahden vanhan koiran kanssa vielä toistaiseksi. Mä teen tässä seurakunnassa diakoniatyötä yhdessä Jaana Diakonissan kanssa. Mä oon aina kokenut, että mä oon auttaja. Ja jotenkin se linkittyy se auttamisen näkökulma myös näihin hevosiin sillä tavalla, että mä oon hevosten kanssa tehnyt pitkään niin kuin semmoisena elämäntapana, harrastuksena myös hommia. Ja mä näen, että hevonen on tämmöinen iso ja rauhallinen ja ihana levollinen, omilla jaloillaan seisova olento, joka opettaa meille hirveän paljon asioita, jos me vaan pysähdytään sitä kuuntelee. Ja mä oon saanut auttaa hevosia ja niiden ihmisiä. Ja mä koen, että nämä mun hevoset on myös tosi paljon auttanut mua. Ja sitä semmoista auttamisen näkökulmaa mä haluan myös omassa työssä olla viemässä eteenpäin. Et ihan arjen tilanteissa voisin olla ihmisiä tukemassa, rinnalla kulkemassa ja auttamassa. Teen siis Jumalan palveluksia meidän seurakunnassa ja sitten myöskin kasuaalitoimituksia, eli hautaan, kastan ja vihin avioliittoon. Ja mä jotenkin ajattelen, että tällä samalla tavalla, kun nämä mun hevoset on tässä nyt vielä heinärippeillä hyvin levollisia, niin just se on niin kuin kauhean tärkeää, että kun menee kohtaamaan ihmisiä, niitähän me seurakunnan työntekijät työssämme tapaamme, niin silloin sun pitää olla 100% sen ihmisen luona, siinä läsnä siinä hetkessä. Ja mä koen, että se on ehkä mun semmoinen hyvä yksi ominaisuus ja sitä läsnäoloa nämä mun eläimet, hevoset, suuret, kiltit, levolliset olennot ovat mulle antaneet. Siitä mä ammennan edelleen myös työssä. Moro! Olen Jaana Pyykkö, Punkalaitumen seurakunnan diakonissa. Koulutukseltani olin kirurginen erikoissairaanhoitaja ja diakonissa. Työhöni kuuluu perinteistä vanhustyötä, paljon kotikäyntityötä, erilaisia kerhoja eri ryhmille, torstaikerhot, Kaisankodin ja dementiayksikön kerhot vanhuksille. Kehitysvammaisille pidän omaa kerhoa Saimikodilla kerran kuussa. Arkilounaat tavoittavat suuren osan työttömiä eläkeläisiä kerran kuussa torstaisin seurakuntatalolla ja myös aamuvastaanotot ovat tärkeitä. Siellä jää EU-ruokakasseja ja myönnän taloudellisia avustuksia. Lisäksi leirejä järjestetään kesällä eri ryhmille leirimajalla ja kevätretki, seurakunnan yleinen kevätretki on myös tärkeä. Diakoniamyöhäiset ovat syksyllä, yhteiset 75- ja 80-vuotisjuhlat ovat lokakuussa. Onnittelukäyntejä teen ja surukäyntejä. Sururyhmä oli viime syksynä. Tavoitteena on pitää sitä aina syksyisin. Monenlaista kuuluu työhöni myös maahanmuuttajatyötä. Ei ole kahta samanlaista työpäivää. No hei, lähetystyö on kirkon tärkeää perustyötä. Täällä meillä se on lähetyssihteerille melko arkista aherrusta, mutta kentällä Nepalissa on Juhanimäen perhe ja siellä Suomen lähetysseuran kautta tapahtuu konkreettisemmin pelastava lähetystyö ja se lähetyskäskyn ydin. Lähetystyö on antoisaa, joskus vähän turhauttavaakin, mutta huippuhetkiä on selailla Hosainan kuurojen koulun kuvia ja kuulumisia. Kertoa niitä muillekin
ja samalla miettiä, että näitä me autamme. Lähetyksen lauluillat, rippikoulutunnit ja kerhohetket on myös tosi palkitsevia. Niitä olisi hieno tehdä enemmänkin, mutta 3 pojan äitinä maatalouden ja kuntonyrkkeilytöiden ohessa palkattaa tätä tekevänä ei aina pysty, vaikka tahtoiskin. Lähetystyössä ja varojen keruussa saa olla luova. Omaa näkemystä, kokemusta ja persoonaa saa tuoda esiin, sillä usein lopputulos on sitä parempi, mitä helpompi toistenkin on osallistua mukaan toimintaan ja siihen auttamiseen. Kesäinen torikahvilatoiminta on perinteikäs ja erittäin mukava tapa tehdä tätä. Lähetysjumpatkin hakee omaa paikkaansa. Näitä on hieno jatkaa tulevaisuudessa ja odotan mielenkiinnolla, mitä työryhmän kanssa seuraavaksi keksitään maailman heikoimpien hyväksi. Uusille asioille, ideoille ja tekijöille on avoimin mielin. Mikkosen Leena, Liikkuvan seurakunnan liikkuvainen lähetyssihteeri. Talous ja henkilöstö. Tässä tutkitaan viime kuun tulosta. Hetki sitten oli palkkakirjausten tekoa. Ja heti sen jälkeen pitääkin kirjata tämän viikon muistiotositteet. Virasto- ja asiakaspalvelu. Ja tässä tehdään kalenterin päivitystä. Äsken omaiset kävivät sopimassa siunauksen järjestelyistä. Ensi kesään on jo merkattu muutamat häävaraukset. Hautojen hoito ja hautopaikat. Tammikuun puolessa välissä tuli lähetettyä 200 haudanhoitosopimusta. Maksettuja sopimuksia ylläpidetään omissa kortistoissaan. Kesään mennessä hoitohaudat pitää olla selvillä. Kirjuri- ja virkatodistukset. Taas eilen tuli tehtyä 3 virkatodistusta. Koko ajan niitä tuntuu olevan jonossa. Jäsentietojärjestelmään tulee kirjattua vihityt ja kuolleet, kasteet ja konfirmaatiot. Viestintä ja hanke. Aamulla ensimmäisten ja iltapäivällä viimeisten töiden joukossa pitää tarkistaa sähköpostit ja pikaviestit. Yleensä tiedossa on jotain lisätöitä. Tule kotiin -hanke työllistää raportointien ja palaverien muodossa. Hallinto ja kiinteistöt, päätösten valmistelu, esityslistojen kirjoitus, liitteiden valinta, tiedoksiannot ja pöytäkirjojen julkaisut. Jotakin koko ajan kierroksessa. Kiinteistöjen ja niiden huollon ylläpitokin pitää muistaa. Hei Lotta, mun pitäisi tehdä semmonen juttu, että kertoo tästä lastenohjaajan työstä täällä Punkalaitumelta. Vähän hankalaa. Se on niin muuttunut tosi paljon. Silloin kun mä tulin tänne 2007, niin mä tulin tekemään päiväkerhotyötä. Ihan vaan lasten kanssa täällä seurakunnassa Pappilassa. Vuosien varrella se on muuttunut tosi paljon. Esimerkiksi sä Lotta olet tullut mukaan. Sä oot ollut aika kiva maskotti. Muistatko, silloin kun alettiin tekemään perhepäivähoitajien kanssa yhteistyötä muskareissa? Sä tulit kuvan mukaan siellä ja oot tänä päivänäkin. Lapset on ottanut sut tosi omaksensa. Kyllä vielä päiväkerhojakin on, mutta ei enää ollenkaan niin paljon, koska suuri osa lapsista on päivähoidossa, niin kuin sä tiedät. Yhteistyö on sitten levinnyt vielä tuonne esiopetuksenkin puolelle. Sielläkin on vanhoja tuttuja sulle sieltä päivähoidon puolelta ja nyt ne on Eskarissa. Ollaan käyty Lotan kanssa kertomassa kirkkovuoden tapahtumista Pohjoisseudun koulun eskareille. Se työ on taas ollut uusi aluevaltaus koko tässä lastenohjaajatyössä. On ollut hienoa. Terveisiä Pappilan sillalta.
Tämä silta yhdistää Punkalaitumen kylän puoliskot toisiinsa ja samalla se yhdistää pappilan, jossa on monien työntekijöiden toimitilat ja meidän kirkkoherravirasto. Sen yhdistää Sautausmaahan ja kirkko- ja seurakuntataloon. Mä oon Irina kirkkoherra, mutta mä ajattelen, että mä oon vähän tämän sillan kaltainen. Silta tai sillan rakentaja. Silta työntekijöiden suuntaan sillä tavalla, että mä yritän olla luomassa semmoista tietä, siltaa eteenpäin, että he vois innolla tehdä omaa työtään. Yritän olla mahdollista ja kannustaja niin, että työntekijät sais luovasti toteuttaa itseään ja omaa näkyään. Sitten mä koen, että mä oon silta tai sillanrakentaja myöskin siihen suuntaan, että seurakuntalaisten olisi helppo tulla seurakuntaan. Tai toisaalta, että seurakunnan olisi helppo mennä sinne, missä ihmiset on. Ja vielä mä toivoisin olevani silta tai väylä tai sillanrakentaja taivaallisen Isän luokse.